En huomannutkaan teitä. Haluan toivottaa kaikki tervetulleeksi tänään Timon 50-vuotisjuhlaan. Aplodit Timolle. Jee! Timo on ollut mulle aina töissä todella tärkeä henkilö ja niin kuin varmasti teille muillekin, niin Timo on näyttänyt meille kaikki paikat täällä, miten työ hoidetaan ja me ollaan itse asiassa Timon kanssa käyty myös tosi paljon purjehdusseuran tapaamisissa ja lähennetty tosi hyvin sitten näiden reissujen kautta. Ja ilokseni mä pääsen tänään pitämään tämän puheen teille kaikille, että minun esimieheni, oma tärkeä ystäväni, täyttää tänään 50 vuotta. Se on hieno luku, Timo. Joo, mä näen sut siellä takana. Mä mietin tosi pitkän aikaa, että miten mä pystyisin parhaiten ilmaisemaan itseäni tässä tilanteessa. Kuitenkin firman keulakuva ja täyttää pyöreitä, niin tää on suuri kunnia päästä tähän näin. Mä haluan onnitella ensinnäkin sua siitä kansainvälisestä diilistä, minkä solmit. Se oli todella huikea tai iso diili meidän koko firman historiassa. Lisäksi haluan myös kiittää sinua siitä, että kun kaikki muut toivat firman kahvihuoneeseen aina presidenttiä, niin sinä toit juhlamokan tummapaahtoa, niin kuin oikean miehen pitääkin. Kiitos siitä. Mä olen saanut monta hyvää nauraa sun kanssa, kun ollaan kuunneltu Radio Suomi-poppia 6 aamulla vierekkäin ja mietitty, että eikö radiosta mitään muuta tuu. Ja niin kasuaalilta kuin se tuntuu yleensä, niin on ollut mulle tärkeitä hetkiä. Joka aamu kello 6. Ärsyttää tulla töihin, mutta sitten kun näkee Timon siellä raatamassa, tuli 5 minuuttia mua ennemmin töihin, niin aina on tullut semmonen hyvä fiilis, että ai, kyllä se päivä tästä lähtee käyntiin. Joten koko sydämestäni haluan toivottaa sinulle, Timo, ystäväni, erittäin hyvää syntymäpäivää. Kiitos.